One one ja one. One one ja one. One two ja two. One two ja two. One three ja three. One three ja three. One four ja four. One four ja four. One five ja five. One five ja five. One six ja six. One six ja six. One seven ja seven. One seven ja seven. One eight ja eight. One eight ja eight. One nine ja nine. One nine ja nine. One ten ja ten. One ten ja ten. Two one ja two. Two one ja two. Two two ja four. Two two ja four. Two three ja six. Two three ja six. Two four ja eight. Two four ja eight. Two five ja ten. Two five ja ten. Two six ja twelve. Two six ja twelve. Two seven ja fourteen. Two seven ja fourteen. Two eight ja sixteen. Two eight ja sixteen. Two nine ja eighteen. Two nine ja eighteen. Two ten ja twenty. Two ten ja twenty.